Moikka moi, Miikka tässä lionlingo.com. Lyhyesti vielä, jos ei brändi ole tuttu, että mikä tää leijona on, mikä tää Lionlingo on, niin me ollaan maailman ensimmäinen kielten opiskelun pelikortit. No nämä ei ole pelkästään kielten opiskelua, näillä oppii kaikkea muutakin, mutta siis nämä on pelikortit. Eli perinteiset sinällään, että näillä voi pelata kaikki pokeria, pasianssia, ristiseiskaa, kaatokymppiä. Näissä on hertat, ruudut, parat, ristit, mutta nämä kaikki kortit on kuvitettu ja näissä on myös Suomen kulttuuria, karttoja, äärimmäisen hienot kortit ja ennen kaikkea hyödylliset. Näissä on 400 sanaa suomi-englanti tässä korttipakassa. Ja idea on se, että me halutaan tehdä varainhankintaa näillä. Me tiedetään, että varainhankinnassa monesti myydään tuotteita, mitkä ei oikeasti ole välttämättä hyödyllisiä tai varsinkaan terveellisiä asiakkaille, mutta niitä ostetaan ehkä sen takia, kun halutaan tukea, mutta välttämättä ei haluta edes myydä. Mainitsematta tuotteita, niin tämä on semmoinen tuote, mikä me uskotaan, että tämä tulee olemaan kaikissa Suomen kotitalouksissa lähivuosina ihan samalla tavalla kuin Uno-pelikortit, mutta nämä on sinällään niin kuin astetta korkeammalla siitä niin kuin hyödyllisyydestä ja jopa hauskuudesta. Me ollaan testattu näitä tuhansilla ihmisillä, jotka on päässyt pelaamaan näitä, lähtien ihan sieltä 6-7-vuotiaista, jopa nuorempia, aina sinne teini-ikään ja itse asiassa aikuisuuteen asti, niin tämä toimii loistavasti nämä tuotteet. Ja nämä on äärimmäiset kiva varainhankintaa just sen takia, kun tämä on fyysinen konkreettinen tuote, tämä on semmoinen, mikä tuo vuosiksi iloisille asiakkaalle, tämä on helppo ja nopea myydä ja me maksetaan myöskin hyvä provisio näistä. Eli se, on niin kuin, se helpottaa sitä kynnystä, varsinkin lapsilla lähteä keräämään rahaa, kun on joku tuote, mistä ne itse oikeasti tykkää. Eikä niin, että ne puoliväkisin joutuu lähteä myymään jotain tuotetta, mikä ei ehkä niin paljon ole heidän juttuunsa. Ja me uskotaan siihen, että luokka pystyy hyvin helposti keräämään sen 100 pakkaa tai 200 pakkaa tai jopa enemmän, riippuen siitä omasta aktiivisuudestaan. Ja tämä on tulevaisuuden varainhankinnan muoto kouluilla ja saadaan upeita luokkaretkiä, upeita kokemuksia. Ja se mikä tässä on parasta, niin me tarjotaan myöskin, jos lähdetään sitä yli 100 korttipakkaa myymään varainhankintana, niin me tarjotaan 10 demopakkaa siinä alussa, että niitä voi vaikka käydä kahdestaan ja näyttää sille asiakkaalle, että millainen tämä tuote on, ja sitten asiakkaan tuote tulee myöhemmin sitten perässä. Ellei haluta ennakkotilata tietysti tuotteita, jotta ne voidaan antaa heti asiakkaalle. Sekin onnistuu myös. Mutta siinä on Lionlingo, erittäin paljon iloa lapsille, mutta myös niille asiakkaille, ketkä ostaa. Tuote on loistava, provisio on hyvä ja toivottavasti saadaan tämäkin tuote sitten teidän koululuokalle. Kiitti.